Tervehdys lapsukaiset, mulla olisi teille tosi opettavainen tarina tällä kertaa siitä, miten meitsi menetti pari tuhatta tilaajaa silleen niin kuin aika lailla välittömästi. Eli jo pitkään, jos sä jätit live julkiseksi YouTubeen, niin se ilmesty tonne sun videoiden sekaan silleen tosi ihanasti. No, meitsi uppaa joku neljä videoa kuukaudessa, ja mä saatan striimaa huomattavasti useammin, niin mä oon aina jättänyt ne striimit piilotetuiksi, että se ei silleen häiritse tota kanavasivun estetiikkaa, ja että ne mun oikeet videot oikeesti löytää sieltä joukossaan. Vielä. No nyt YouTubeen on tullut tommonen kätevä ominaisuus, että ne livestreamit menee tommoseen omaan kategoriaansa. Eli ne ei enää pilaa tota kanavan sivua. No, mulle tuli livestreameissa tosi moni sanon, että nyt kan siis pistää ne vanhat livet julkiseksi. Ja mä ajattelin, että hei, toihan on helvetin kova idea. Niinpä mä kävin näppäilemässä ne kaikki akuutisti julkiseksi, kun mä kelasin, että eihän YouTube nyt näistä mitään ilmoituksia enää pistä, kun ne on ollut julkisia joskus kaksi vuotta sitten. Ja anyways, YouTubessa on maks kolme ilmoitusta per kanava per päivä, et joo, ei, ei ne voi mennä kaikki mihinkään. Mutta no, toisin kävi! Kaikille mun tilaajille tuli jäätävä spam sivulle mun videoita, ja mä menetin joku 2000 tilaajaa sen takia, kun mulla oli eilen vielä 95k, että vähän vituttaa nyt 100 tonniin menee pari vuotta pidempään, mutta ei voi mitään. Koska kun mä silloin 11-vuotiaana aloitin, niin mä lupasin itselleni, että pitää hommaa ainakin se 100k play buttoni niin ennen kuin voi lopettaa, joten tämä jatkuu ikuisesti. Ja kaikista törkeintä on, että noin livestreamit ei ole edes oikeassa järjestyksessä tuolla livestreamta. Tabissa, että ne on, siellä on joku kaksi vuotta sitten striimatut ensimmäisenä jostain syystä. Teidän vika, jotka käskitte pistää ne vitun livet julkiseksi, menkää töihin! No mut kuitenkin subatkaa nyt jollain altilta tai jotain akuutusti, että tästä tulee, tästä eteenpäin tulee maksimissaan joku kymmenen ilmoitusta kuukaudessa meikäläiseltä. Et joo, tässä kuussa meitsiltä tulee 21V-synttärivideo, laivailuvideo ja yksi semmonen meemien katseluvideo ainaskin ja sitten me koitetaan saada Bemari-projektia tehtyä, jos me löydetään se vikakoodin lukija jostain. Hei hei!